Good morning and welcome to new video. It's very nice to have Webasto. Or in Volvo's case it's Arctic or something like that. Yeah, only 2 degrees Celsius warm. So it's nice to start a day with a warm car.
Well, hello. It's a lunch break and coffee time. About 5 minutes and then I go to Vaasa terminal. Joo joo, silviissi. So there will be something to take to Seinäjoki. Ihan hirveesti ei oo tullu höpööteltyä tänä päivänä. Varmahan äänestä kuuluu, että ei kai oo ihan kunnossa. Tuntuu, että tää päivä ei lopu koskaan, vaikka tää on hyvinkin aikataulus. En tiedä, onko päivän aikana ruvennut nouseen kuumekki. Krooninen autokuumehan tässä on koko ajan, mutta nyt meillä on ihan oikeaa kuumetta. Ne on vähän jotenkin sellainen fiilis, että viikonloppu maataan ihan vaan sohvalla. Mutta tosiaan, siinä tuli muutama video väkerrettyä englanniksi ja jotenkin sitä aattelua, jotta saa niinku suuremman katselukunnan, mutta YouTuben tekeminen, joku joskus sanoi, että YouTubea kun rupeat tekemään, niin se pitää tehdä niin, että sä tykkäät tehdä. Ja kun se englannin vääntäminen on tällaiselle ammattikoululaiselle, jota ei ole englannin tunnilla hirveästi kiinnostanut, niin se on sellaista väkisin jankkaamista. Se ei oo sitten niinku hommana mielekästä. Mutta eikö tästä jatketahan taas Suomella ja mietitään joskus, tehdäänkö englanninkielinen kanava ja tehdään sinne niitä englanninkielisiä videoita. Kattellaan sitä sitten. Mutta nyt jatketahan Suomella. Tulipahan nyt kokeiltu. Tosiaan Vaasas on päivä pyöritty ja tehty sitä sun tätä. Justiin sain nyyttikuorman lastattu ja lähdin Seinäjoelle. Tapansa mukaan kärrykuorma sisälle ja nuppikuorma pihalle. Kenttätavara. Juu, eipä mitään. Ajellaan ja kattellaan. Minä pistän nyt turpani kiinni ennen kuin, tai vielä kun ääni kulkee. We'll be right back.
No joo! Se alkaas päivä olemahan pulukas ja pulukkaukas. Piti tulla Seinäjoelle tankkaamahan AdBluuta, kun Vaasas ei mittari puhunut yhtikäs. Tääkin on tällaista ristuksen liruuttamista. Ei voi liipaasinta painaa pohja heti katkaa. Mut joo. Ei muuta kuin seuraavahan video. At night, aligns all the shady features and all our empty words.